Moi. Täällä vähän. Täällä vähän. Hakataan niinku jotain zombeja. Tässä videossa ehkä saattaa tulla sitten base, että mä en vielä ihan varma. Mä voin näyttää mun balansen. 2700 ei ole vielä paljon. Älä vaan. Mutta tämä on siis... Mä voin laittaa sitten vai mitä että että kannattaa sitten, laitetaanko IP sitten descriptioniin? Muutama. Niin sun tulee ehkä aina, sit tulee mun. No niin, kato sekin olisi ihan kiva. Ihan sama. Tää yksi afki, mikä Joe Place tai Plävy. Mulla 13 levu. Mä voisin enchantaa mun miakan kohta. No niin. Mä sain vähän kultakamaa. Anna mulle se kultakypärä. Brut 2 kultakypärää, aika hyvä. Kultafullinen zombi on. Tajunnut, että niinku mistä ne tuli. Lähetin sinne viestiin. En edes vastannut. Ai, mä lakasin. Joo. Laita taas rekordi pois täältä. Älä sitten käytä mitään kooreja, ettei olisi. No niin, aletaanko tekee? Aletaanko tästä tekee? Koska täällä on niinku dirtti, niin... Varo. Me. Aina vaan. Rajoitettu lagipiikki. Oikeesti, voit sä mennä? Mä hakkaisin sut ihan kuoliaaksi siellä. Mikä tän Morgana ulti on? Jos joku vois mennä, sit mäkin voisin niinku esimerkiksi mennä, mutta ei tässä ole mitään järkeä. Mene! Go! You have to go! You have to go! Aina, joo, mä en hakkaa kyllä. Niin, no oho, jos se teki ulti, niin en kuole. No. Kuulla. Mitä mä oon tappasin mun kuulos? Mä just käytin sen. Tää varmaan joka No jos mäkin käytin sen, mä laitoin eka kuun, ja mä etin heti tuplaväen perästä silleen. No sä oisit voinut tappaa sen kuulla, eikä tuplaväen. No ei mulla oo niitä, niin mulla oikein tappaa. No ollut mitään liikkeet sillä hetkellä. No niin, ihan mä yritin. Joo, noi on 3 tiimi. Joo, täällä. Varvi. Jälleen kerran spawn. Ai vitsi. Mikä olisi seuraavana? Mä poistan
Onko servo? Tulkaa tähän servuun. Tulkaa sitten tähän servuun. Oi, ne tuosta tulee. Tulkaa siis niinku tänne servuun, niin voitte ehkä päästä meidän tiimiin. Ehkä nyt vähän. Oho, en mä nyt taas halua pois servoista. Jump repeat. Tarvittaisiin niinku lisää tyyppejä. Kaikki kaverit, jotka on, niin ne ei oikein suostu. Ne ei ole. No, kyllähän mäkin sitä pelasin, mutta en pelaa sitä. Siis kyllä mäkin voisin siitä kuvaa, mutta kun se ei toimi. Mä vihaan just tollasia just Mulla taas tulee jotain ihme. Mitä? Aika homma. Mutta tulkaa siis tähän servuun, niin pääsette meidän tiimiin. Paitsi mua inhottaa niin esimerkiksi tällaiset 3 tiimit, varsinkin kun yksi niistä on Timufull. Tulkaa siis tähän. Nyt kannattaa tulla tähän servuun. Mä voin lupaa, että pääsette meidän tiimiin, ketkä tulee tähän servuun. No en nyt ehkä kaikille, mutta ainakin ehkä 2 tää video alkaa. Tää eka jakso oli pelkkää jotain turhaa selittelyä ja Nightfall. Niin, toi tyyppi pikkusen lakaa. Timufulli, auta hakkaa tää toinenkin. Älä hakkaa. Mä oon vaan ainoastaan nuupi. Yksi nuupi. Ei se tappu muut! Mutta tää video alkaa ole siis lopuillaan ja ensi kertaa. Hoi! Joo, no mikä minigame vedetään? Tai sitten saattaa tulla sitä. Niin, ne ehkä tulee sitä Megavoltsia, mutta tää video on nyt tässä. Mutta mä sanon vaan yhden asian, että mikäs tämä oli nyt tämä, että IP tulee sitten descriptioniin, että mä laitan sen.